Screenor-suojalasit. Karkastuu panssarilasia, joka varmasti suojaa sun puhelimen näyttöä kolhuilta, iskuilta, naarmuilta ja jopa lialta. Screenor-suojalasi on 3 kertaa kestävämpää kuin alan standardi 9H-lasi. Suojalaseja on 3 erilaista. Löytyy punaisessa paketissa full coveri, joka on se suosituin ja myydyin. Tämä menee puhelimen näytön reunoja myöten, suojaten suurimman pinta-alan, mutta me luvataan, että tämä sopii kaikkien Screenor-koteloiden kanssa yhteen. Sininen premium-lasi löytyy Applen ja Samsungin malleihin. Tämä ei ihan yletä reunoja myöten, eli pystyy käyttämään vaikka valmistajan orkkissuojakoteloa. Mustas paketissa Privacy-lasi löytyy Applen laitteisiin, ja tämä nimensäkin mukaisesti blokkaa sitten ulkopuoliset tirkistelijät. Uutena tuotteena on Visor Plussa, joka löytyy ainoastaan iPhoneille, ja tämä suojaa kameraa iskuilta ja kolhuilta. Hyvä tietää myös, että kaikissa Screenorin suojalaseissa on suomenkieliset asennusohjeet ja 3 kuukauden laatutakuu. Laatutakuu tarkoittaa, jos suojalasin asennuksessa tulee virhe tai se rikkoutuu 3 kuukauden sisään, saa asiakas tilata uuden suojalasin rikkoutuneen tilalle.